On. Ne on iloisia juttuja, kivoja juttuja. Mä en ole mikään itsevarma, mutta kirjoitin tänne, että tuli voittamaan. Itseni. Siitä tulee pilkki voitto. No onneksi isä sitten. Mutta se olisi ollut vähän itsekäs. Se ei oo. Sulla sorua. Kenellä? Sulla. Kenellä? Hautajassa. Ei mulla ole. Työstä hän on töissä. Hyvä, ettei tarvitse osallistua osaan. Hei, kova ja kahvia. Joo, kiitos. Jaa, kohta sitä mennään pilkille. Kato, siellä osa porukoita menneekin jo. Tässä pilkkireissulla vielä edelleen. Siinä pulkassa oli kalapussi. Tai oikeastaan vasta alussa. Missi pulkka? Muovipussi. No, tässä on semmonen, en tiedä, hykaa. Tää on Helsingin ympäristökuntien alkoholisti. Joo. No niin, päivää kaikille. Päivää, Pauli. Pauli, Minna, terve. Ollaanko me Ja nähty? Yrjö on. Minna, ei ole nähty. Pauli ja Eka Yrjö. kertaa ei ole ihme. Pauli houkutteli Jussu mukaan ja Joo. ollaan hän on kalamies, minä avustaja. Aha. Hän kutsui Siellä kaveri lähtee nyt. Lähtee pilkille tonne päin. Olisi sitten tarkoitus mennä hänen jäljessä. Tuosta lähetään. Nämä on semmoset pilkkiskapat. Siellä on porukkaa tuolla. On 4 tunnin skapat ja ne on jo tunnin tuolla etumatkaa. En tiedä onko he saanut. Jees. Joo, tässä on pilkkiä. Kyllä tässä jää semmoinen, että kestää. Tässä ekaa juuri. Tää on alkanut. Yritetään pysyä mukana, sieltä lisää tulee porukkaa. Osa on ollut tosiaan jo yli tunnin tuolla. Nyt meikä. Siinä kyösti ruppee tekemään. älä kuvaa, kun ei tiedä tuleeko nolo juttu, jos ei onnistu. Joo, kyllä se siitä. Sieltä porukkaa tulee. Mites mulla ei oo vielä tärpännyt, kyllä se tästä alkaa. Tää kuvaaminen kanssa on vähän auttaa tässä. Tää on tämmöstä rauhallisen äijän hommaa vähän tää. Tää kova tää jää vaan mitä? On se aika kova ja sit on vähän tylsät ne terät vissiin siinä. Oi, kaveritkin sai reijän ihan taalla. Ja skapa jatkuu.
Tässä on tämmönen saunakin. Täällä ollaan rannassa vähän välillä tuolla edelleen innokkaammat. Mie tuli vähän tänne. Meidän mennä ottaa leipää ja kahvea tuolta mökistä. Kun ei tuu kalaa. Merenkuun aika, niin ei se oikein syö. Ja täällä vähän on tämmöstä vettä tossa. Onkohan kala käynyt kiinni? Ei ketään käynyt nyppimässä. Tuot. Oh. Ei oo käynyt. Jees. Ei oo kala kiinni. Kohta alkaa olla pilkkiskapat loppu. Vielä siellä on yksi innokas tuolla. Saako sitä zoomattua sieltä? No kyösti siinä nyt. Hetkonen tuolla. Niin heikko zoom. Sitten tossa on saalista. Pietarin kalasaalista on siinä. Tässä odottaa herkkupöytä kohta. Saadaan rokkaa ja makkaraa paistaa. Täällä on pilkkiöitä sitten. Siellä on nyt verkossa kaloja, jos haluaa. Tuolla. Nyt yritän zoomata vielä. Siellä on yksi pilkkiä ainakin on vielä tuolla kilpaa. Oksiolomaassa siellä. On notskia tai nuotio. Ja siellä on sitten kampela. Se on tommonen aika pikkuinen kampela. Mutta se on hyvää. Sulla on kamera. Saatko sä semmoisen kuvan, että niinku ei näy ihmisten kasvoja, mutta näkyy ihmisiä, niin saa vähän Facebook. Sihteeri. Noin, nyt on pilkkiskapat ohi. Tuolla on se saari, missä oltiin pilkillä tuolla merellä ja tuolla oli ne kahvit. Ruuatkin oli. Hetkiä tässä 3 porukka on Pauli ja Kyösti ja Kyösti saa isoimmat kalat kaikki. meikäläinen. Kuuluuko varmasti? Varmaan, että sait sen. Toimiihan se video oikein kunnolla. Joo, toimii.